Noniin. Et mä sain hittiä siihen naatilla. Eka kerta kun tohon tuli naatti. Hyvä. Jäi. Oi. Ready for the next round. Oi. Ei ois voinut parempi olla. En tiedä, räjähti. Ois kyllä vähän tossa kimpos vielä. Search and destroy. Ois varmaan, siis toi ois varmaan kuollut vittu Flak Jacketikin kanssa toi tyyppi.